Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Disney Plus ja 4K-ongelmat on Leffahullun uutisnurkan aiheena tällä kertaa. Eli oletko huomannut, että Disney Plus-palvelussa ei enää ole 4K-kuvan laatua, vaikka sinulla olisi se kallein premium-tilaus? Ei hätää, sillä Disney Plus korjaa asiaa parhaillaan pikavauhdilla ja tällä hetkellä osalla saattaa toimia jo tämä 4K-kuvan laatu. Eli mä puhun tässä uutisnurkassa tästä, kun Disney Plusassa ei enää ollut 4K-kuvanlaatua useammassa Euroopan maissa, mukaan lukien siis juuri Suomi. Dolby Vision tuki lähti ensin jo kesäkuussa ja sitten heinäkuussa lähti 4K kokonaan sekä samalla sitten HDR10. Mutta Disney Plus on alkanut siis jo korjaamaan tätä ongelmaa tällä hetkellä. Ja tätä aihetta mä nyt käsittelen tässä uutisnurkassa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, kun katsot tätä YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä tätä kanavaa oikein paljon. Eli iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneita. Muistakaa myös hypettää tätä videota, koska sekin myös aina auttaa. Ja jos haluat lisää auttaa Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videoon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Ja näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija ja oikein iso kiitos kaikille kanavan jäsenille. Eli Disney Plus ei siis tarjoa enää 4K-tarkkuutta useissa Euroopan maissa, mukaan lukien siis Suomi. Eli tämä palvelun premium-tilaajille annettu se lupaus siitä palvelun sisällöstä ei enää toteudu. Disney Plus on heikentänyt kuvanlaatua siis monissa Euroopan maissa. Aiemmin kesällä Disney Plusasta lähti 11 Euroopan maassa Dolby Vision sekä sitten myös 3D-tuki, mutta nyt myös 4K UHD-tarkkuus ja HDR10 on poistettu käytöstä lukuisissa Euroopan maissa, ja tämä tilanne valitettavasti koskee myös meitä Suomea. Eli meillä ei enää näe 4K-sisältöä, vaan pelkästään HD-kuvan laatua. Äskettäin tämmöinen oikeuden päätös tehtiin, mikä vaikutti 4K UHD ja HDR-kuvan toimittamiseen Disney Plusan teknologiassa, ja seurauksena sitten väliaikaisesti he poistivat 4K UHD ja HDR-tuen Disney Plusasta. Näin kommentoi Walt Disney Companyn Nordics ja Balticsin toimitusjohtaja sitten medialle, ja he kertoivat, että he ovat kovasti pettyneitä ja ne yrittää saada ongelman korjattua, ja he jakavat asiakkaiden turhautumisen ja tosi nopeasti yrittävät saada sen sitten palautettua. Ja tämä on todellakin varmasti myös karvas pettymys Disney Plusan tilaajille. Korkeampi 4K-kuvanlaatu on ollut Disney Plusan premium-tilauksen se keskeinen ominaisuus, mutta nyt se on poistunut saatavilta. Disney ei kertonut ensin, että ei ole vielä kertonut, aikooko he hyvittää asiakkaille tai tarjota jotain alennusta siltä ajalta, jolloin premium-ominaisuudet, tämä 4K esimerkiksi, ei ole käytössä. Ja sitten kun 4K-kuva, jos on tämä 4K, tämä premium-tilaus, sä näet 4K-kuvanlaatu, mutta sen lisäksi sä näet myös muutamalla ylimääräisellä laitteella ja sitten Dolby Atmos äänillä, niin kun se yksi tärkein asia tai pari niistä puuttuu, niin miten se sitten vaikuttaa. Ja tarkemmin ei ole kerrottu, mikä oikeudenpäätös oli se, mikä johti 4K ja HDR10-tuen poistamiseen. Kuitenkin kerrottiin, että silloin se aiempi kesäkuussa tapahtunut heikennys, eli Dolby Visionin poistuminen, liittyi Euroopan unioniin yhdistettyyn patenttituomion istuimen antamaan tämmöiseen ratkaisuun patenttikiistassa, jossa vastapuolena oli yhdysvaltalainen teknologiayhtiö InterDigital.
Ja moni on kysynyt sitä, että kannattaako tätä premium-tilausta enää siis pitää vai pitäisikö koko Disney Plus jopa lopettaa. Mä itse sanon, että ei, ja tämä varmasti on väliaikaista ja Disney Plus yrittää kovasti ratkaista tätä ongelmaa, niin toivottavasti tämä ei kestä pitkään. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostavassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Ja kun mä olen tätä uutista tekemään, mä olin alkamassa kuvaamaan, niin oli tullut just lisää tietoa, että Disney on aloittanut palauttamaan Disney Plus suoratoistopalvelun 4K UHD-tarkkuuden tukea vaihtoehtoisella tekniikalla. Eli Disney on kertonut 4K-tuen osittaisesta palautumisesta esimerkiksi juuri meillä Suomessa. Ja he kertovat, että olemme ottaneet käyttöön vaihtoehtoisen tekniikan 4K UHD- ja HDR-tuen mahdollistamiseksi viimeaikaisen tuomioistuimen päätöksen seurauksena ja olemme aloittaneet 4K UHD-tuen palauttamisen Disney Plus-palvelussa muun muassa Suomessa. Tämä saattaa aiheuttaa sen, että 4K UHD ei ole käytettävissä joillain laitteilla. Pahoittelemme tästä mahdollisesti aiheuttavaa haittaa. Teemme parhaamme laajentaaksemme 4K UHD-tukea ja palauttavaksemme HDR-tuen mahdollisimman nopeasti, kommentoi siis Disney. Tarkemmin Disneyn mukaan 4K UHD-kuvanlaatu on toistaiseksi toiminnassa Android TV-laitteissa, mukaan lukien valitussa Googlen, Philipsin, Sonyn sekä muiden laitteissa, Amazon Fire TV:lle ja LG-televisioissa 2020 tai uudemmissa malleissa sekä Sky Glassin ja Sky Streamin kautta. Mä itse testasin ennen kuin mä olen kuvaamaan, niin valitettavasti meikäläisellä ei ainakaan Sonyn TV:ssä toimi vielä tämä 4K-kuvanlaatu, mutta mä toivon, että se sinne lähipäivinä tulee takaisin. Tämä on nyt semmoinen asia, mistä on tullut paljon kiistaa ja mietteitä, että jos yhtäkkiä koko 4K UHD ja HDR tuki voi vaan poistua joistain suoratoistopalveluista, niin sehän voi tapahtua noin koska vaan, jolloin jälleen kerran herää aina se kysymys, että pitäisikö olla ehkä fyysisenä leffoja hyllyssä, koska jos sulla on leffoja fyysisenä, vaikka tämmönen Wolf of Wall Street Arrown julkaisuna tai hetki sitten tullut The Mask UHD, niin siitä ei voi sitä tarkkuutta mitenkään madaltaa, koska se on levyllä. Jälleen yksi semmoinen pikkusen
heikkous suoratoistopalveluihin. Sen lisäksi, että ne voi koska vaan muokata sisältöään tai poistaa sitä, jos ei ole oikeuksia enää tai haluavat myydä jollekin toiselle suoratoistopalvelulle sitten tätä sisältöä, että he saavat sitä jonkun verran näyttää. Nyt on tosi paljon tapahtunut sitä, että esimerkiksi joku elokuvasarja siirtyy suoratoistopalvelusta toiseen kuukaudeksi tai 2 ja sitten sen jälkeen se lähtee sieltä pois, niin sitten se ei hetkeen olekaan esimerkiksi yhtään missään saatavilla. Mutta jos sulla on se fyysisenä hyllyssä, niin silloinhan se totta kai sulla itsellä on. Mä onneksi kulutan molempia. Mä käytän fyysistä levyä, mutta myös suoratoistopalveluja. Ne on käteviä. Sä voit jättää sen kesken ja palata jossain toisessa toisella laitteella, toisessa paikassa, jatkaa sitä ja ottaa matkalle autoon, bussiin, mökille ja katsella sen sitten vaikka loppuun tai kotona alakerta, yläkerta, pihalla ja näin poispäin. Ja Disney Plussahan on meikäläisen mielestä yksi parhaimpia suoratoistopalveluita, joita mä käytän todella paljon. Sinne tulee esimerkiksi Marvel-sisältö, Star Wars-sisältö, mitä mä dikkaan tosi paljon ja paljon kaikennäköisiä leffoja ja näin, niin kyllä mulla on myös suoratoistopalveluita käytössä, mutta tämä on yksi huolestuttava asia, jos yhtäkkiä 4K-tukikin lähtee pois ilman mitään varoituksia. Tästä ei tullut mitään viestiä Disney Plusalta, että tämä niin kuin tapahtuu. Ei tullut erikseen tietoa, jos sulla on Disney Plus-tilaus, että hei, sulta lähti se 4K-tuki, vaan se oltiin vaan täysin hiljaa. Ja toivotaan, ettei ketään huomaa ja koitetaan saada se sinne takaisin. Ja sitten vaan tällaisia uutisia yhtäkkiä näkee, että näin on käynyt. Mitä mieltä saat tästä uutisesta? Onko sulla Disney Plus-tilausta? Mikä sulla on niistä tilausvaihtoehdoista? Ja aiotko sä lähteä tekemään jotain ratkaisuja tämän asian suhteen, muuttaa esimerkiksi sitä tilausta? Vai onko tämä semmoinen, että sä odotit, että kyllä ne sieltä kohta tulee takaisin, niin kuin nähtävästi on jo alkanut tulemaankin. Hei, laita kommentteja kanavalle ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!